kiva nähdä vuosikymmenten kaarella ihmisiä, joiden kanssa ollaan lukemattomia synttäreitä vietetty. Tossa on Jatta, Pete on, se Peten nimi tossa. Kuka muu oli mun 20-vuotias synttäreitä? No ainakin Jatta ja Pete oli. Missä ne oli? Ne oli Lahdisessa. Se on vähän laaja ollut. No meidän kärpässä se on just. Se, että joku täyttää 50 vuotta, niin se ei ole tarkkaan ottaen ihmisen oma syy, vaan joku muu on saanut sen aikaan. Ja tässä tapauksessa ihan tämä on selvillä tämä, kuka on saanut sen aikaan. Martti tuossa on. Se, että ihminen täyttää 50 vuotta, niin se ei ole millään lailla mikään ansio myöskään, koska sillä voi vaikuttaa sen täyttämiseen tai jäämiseen siihen, että se jää täyttämättä, niin siihen voi vaikuttaa. Ja se ei mitenkään niin tavallista tapahtumassa, että näin tapahtuu. Ja kuuluu muidenkin täyttävän 50. Mutta mulla oli pitkään semmoinen, että mitä hitsiä tekisi tämmöisellä tilaisuudella. Me vedettiin Pian kanssa lähtiin Kalifornian rantsuun pakoon tätä tilaisuutta. Mutta sitten se keikka perustui ja tämä mahdollistettiin. Ja nythän tämä tuntuu kivalta nähdä. Mulle tämmöinen on lähinnä niin kuin hyvä tekosyy nähdä ystäviä. Näitähän on kaikenlaisia juhlia, ei tämä nyt ole sen ihmeellisempi. Mä itsestäni tästä tahdon tehdä mitään niin kuin tähteä, kun tää nyt on semmoinen luonnostaan lankeava asia. Mun ideani tässä on se, että ihminen kun elää, niin se ei oikeastaan mitään ilman muita ihmisiä. Ja tämä niin erilaisten juhlien ja tapahtumien sarja, se niin kuin muotoilee omaa historiaa ja habitusta ja olemusta. Pia varo. Mä haluan itse asiassa sitä tässä tuoda esille. Mä oon kerännyt vuosien mittaan kaikennäköistä juhlista, niitä on synttäreitä ja ristiäisiä ja hautajaisiakin ja erilaisia retkiä, niin aika monista teistä on kuvia. Jos sallitte, niin mä mielelläni niitä näytän. Mutta ennen kuin mä siirryn tähän seuraavaan asiaan, niin toivotan teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi tähän tämmöiseen kevään korkkajaistilaisuuteen ja toivon, että viihdytte. Tänne ei ole tarkoitus olla millään lailla muodollinen juhla, että saa niin kuin olla ihan relasti. Talo tarjoaa kuohua ja alkupalaa ja sitten ravintolasta voi tilata syötävää oman makunsa ja halunsa mukaan. Tervetuloa! Kiitos. Mauri, miten pitkää ikää? Miten sä voit vielä tähän ylioppilaspukuun?